kaikki, me ollaan täällä leirillä. Tämmöiseltä. Kello 7. Niin. Joten nyt ollaan melkein koko päivä täällä. Niin. Ja me tullaan vasta ilta 7 Haagaan. Niin. Joten tässä me esitellään vähän sen paikkoja. Sori, mun kuoret vähän lörpsyy sinne. Okei. Mä en nyt voi näyttää, kun... Ja täällä on kaiken näköistä tällaista sitten. Niin. Tuonne päin on ranta. Niin on. Tuolla. Näette varmaan. Käytiin siellä vähän se polskimassa. Tämmönen Tässä. paikka. Tässä on siis ravintola. Niin, ja me oltiin just siellä ravintolassa päivällisellä. Meillä oli semmoista tosi hyvää vanukasta. Siis suklaavanukasta. Niin. Ja sitten meillä oli kaiken näköistä muuta. Jei. Joten pian lähdetään kotiin taas Niin. bussilla. Niin. Semmosella Ventoniemi-bussilla. Ja me ollaan siis tanssilaan edustuksella. Niin, Tokas. Tokaksi Ja nuorin. seuraavana vuonna me ollaan varmaankin opaaleja. Niin, me ollaan seuraavana vuonna opaaleja. Jee. Ja silloin me voidaan olla täällä yötä. Okei, meidän pitää mennä. Moikka!